oon Henna Salonvaara. Ja mä oon Fanni Saarlainen ja sä pääsit nyt tutustumaan meidän esitykseen. Esityksessä sä tulet näkemään hiphopin eri elementtejä, kuten räppiä ja tanssia. Etkojen materiaalista sä pääsit tutustumaan myös lisää hip-hop-kulttuuriin. Osa meidän esityksestä on tarkoin treenattua ja koreografioitua ja suurin osa itse asiassa syntyy siinä hetkessä improvisoiden. Sä voitkin antaa meille sanoja ja aiheita, joista me sitten teille freestylataan. Esityksen aikana sä saat reagoida sun näkemääsi ja totta kai myös kannustaa. Ei. Esityksen jälkeen pidetään vielä yhteiset jatkot. Ja näiden jatkojen eli loppubileiden aikana sä pääset tutustumaan musiikin tekoon ja myös tanssilattia on avoin kaikille halukkaille. Tervetuloa ja nähdään kohta. Moi moi!